suuresti. Sä oot erikoinen. Oot sä mustasukkainen? Mulla ei mitenkään pakko mieltä. Kestät sä totuuden? Mulla on yhteensä 7 miestä. Haittaako se? Olisiks mä 8? Kun suhde yhteen loppu, niin sä tulisit ikään kuin hänen tilalle. Kiinnostaako sua? Seurustelu. Kiinnostaa. Koska meitä on tässä vähän enemmän kuin yleisimmissä parisuhteissa, niin on hyvä olla säännöt. Jos sä noudatat näitä sääntöjä, niin kaikki tulee menemään hyvin. Tervetuloa maanantai. Maria, mä haluun sut. Mä teen mitä vaan sun puolesta. Sä haluut Maria, mä haluun, että muut menettää sut. Mä tunnen ne jätkät. Mä otan sua pääsee eroon niistä. Pöytä tyhjenee huolestuttavaa vauhtia. Tää suhde alkoi muuttumaan just silloin, kun Juha tuli mukaan kuvioon. Tämä ei ole vaan parisuhde, tämä on täydellinen parisuhde. Nyt joka jätkäs karkuaa. Rakastan sinua.